Kisasta ensimmäisen kierroksen lähestyessä loppuaan, kun Andreas Kolberger tuli vuoroon, oli irtolunta mäessä jo useampi 10 senttiä. Goldi kaatuu komean 209,5 metrin lentonsa ja loukkaa hieman jalkansa. Risto Jussilainen oli hetken aiemmin kaatunut 204 metriä kantaneen hyppynsä. Jussilainen ei kuitenkaan loukannut, vaan tuuletti onnellisena elämänsä pisintä hyppyä. Goldin kaatumisen jälkeen tuomarineuvostolla ei ollut muuta mahdollisuutta kuin keskeyttää kilpailu 50 000 hengen itävaltalaisyleisön suureksi pettymykseksi. Maailmankap jatkuu ensi viikon vaihteessa Iron Mountainissa USA:ssa.